Молай олиестstetu ilмаой EV книгу. Ниликеske соллах karėлажала руналоила оста тут jgavoт, didда да прозу книгat, ајгуžeх да laся книжka. Karjalaisten runojen päivän kynnyksellä oli julkaistu runolakirja. Se sisältää 15 blogityylistä tekstiä. Jokainen teksti kertoo yhdestä myyttisestä hahmosta. Näitä hahmoja ei enää löydy muista nykyään painetuista kirjoista, vaikka joskus aikoja sitten nämä sankarit olivatkin tunnettuja karjalaisessa kansan runoudessa. Kirjan tekijät ovat tehneet suuren muun muassa tutkimustyön ennen kirjan laatimista. Karjalaisten runojen vuoden merkeissä Kustantamossa oli julkaistu myös runosadut kirja, joka ilahdutti niin lapsia kuin aikuisiakin. Runosadut kirjan on laatinut ja kuvittanut karjalainen taiteilija Dmitri Dmitriev. Kirja perustuu kuuluisan Vienan karjalaisen Arhippa Perttusen runolaulun perinteisiin. Dmitrievin kertomat runosadut on kirjoitettu selkeällä lapsille ymmärrettävällä kielellä. Kalvalan päivänä julkistettiin kuhmulaisen sarjakuvateiteilijän Marko Rassinan muokkaamat Vienalaiset sadut. satoja vianasta kirja sisältää kolme tarinaa, joista yksi on tallennettu Suomen vienalaisen kulttuurin viimeiseltä suurelta perinteen laulajalta Jussi Huoviselta. Sato kirjassaan Rassina käyttää erinomaisella tavalla vahvuuttaan kuvallista huumoria ilmaisemaan sitä, mikä on kätketty rivien väliin. Petruskuissa näki päivänvalon pikku kirja, jonka kirjoitti ja kuvitti karjalainen taiteilija Vladimir Luukkonen. Pikku hiili on hassu huumorintajuinen olento, joka muistuttaa kotitonttua. Se joutuu aina kaikenlaisiin seikkailuihin, mutta selviytyy niistä voittajana. Vladimir Luukkosen mukaan kirjan päähahmo summoloin kotiliättä, eli kuntalossa on tulta, siinä on myös elämää. Siperia opettaa, sanoo suomalainen sanonta. Tämän nimen on saanut Jussi Kunttisen kirja, joka julkaistiin Venäjällä. Kirjassaan suomalainen toimittaja kertoo elämästään pienessä kylässä. Teoksessaan hän käsittelee paikallista kulttuuria, luontoa ja jopa politiikkaa. Pari vuotta sitten Suomessa oli julkaistu kirjan alkuperäinen versio suomen kielellä. Käännöksen Venäjäksi teki Anna Voronkova. Karjalan kieliset rajalla kirja näki päivänvalon myös vuonna 2021. Kirjan artikkeleissa tarkastellaan ylirajoista Karjalaa, karjalan kielisiä Suomessa sekä kielivähemmistöä Karjalan tasavallassa. Kirjan on toimittanut Itä-Suomen yliopiston professori Pekka Suutari. Karjalan kieliset rajalla kirjassa on esitetty tuoreita tulkintoja sekä rajoja ylittäviä näkökulmia Suomen ja lähialueiden Itämeren suomalaisia ja karjalaisia koskevaan keskusteluun. Karjalan tiedekeskuksen historian kielen ja kirjallisuuden instituutissa julkaistiin uuden vuoden kynnyksellä kaksi uutta kirjaa. Toinen on Lyydeläisten kylien nimen sanakirja ja toinen kirja on Paikan nimen sanakirja, jossa on noin 200 kylän nimeä Lyydeläiseltä alueelta sekä nykyiseltä että entiseltä. Molemmat kirjat on tehty rahoitusrahalla ja ne jaetaan ilmaiseksi. Äänisen rannan piirin kouluissa esitettiin websäläiselle leikeille omistettu kirja. Sen tekijä Jelisaveta Makarova kävi eri kouluissa tutustuttamassa niihin websen kieltä opiskelevia lapsia. Nämä leikit auttavat websen kielen opettajaa tekemään oppituntia mielenkiintoisemmaksi. Pepsen kielenen neljä tultekirja ilmestyi viime syksynä. Kirjailija Natalia Silakovan uusi kirja sisältää erilaisia mielenkiintoisia satuja, joita hän kuuli joskus oman mummonsa suusta. Hän päätti ikuistaa ne ja kirjoitti ne paperiin. Kirja ei ole paksu, mutta rikas sisällöltään. Inkeriläisestä puvusta kertova valokuva-albumi näki päivänvalon perinteisen puvun nykyelämää projekten puitteissa. Projekten toteutti Karjala-Suomi Ystävyysseura puolentoista vuoden sisällä. Projektin aikana oli luotu kansallisia pukuja, joita esitettiin muun muassa hienossa valokuva-albumissa.